Tämä otsikko tässä on tietysti omituinen, saattohoidon lupaukset, ja se lähti alun alkaen siitä, että tämä aloite tuli Yleisradiosta. Yleisradio esitti, että me tehtäisiin tämmöinen kuntapäättäjille kysely siitä, että miten nämä erilaiset saattohoitoon liittyvät lupaukset mahdollisesti toteutuu kussakin kunnassa. Ja sitä tarkoitusta varten lähestyin noin pariakymmentä saattohoidon spesialistia, hoitajaa, teologia ja lääkäriä, ja keräsin heiltä semmoiset, mitä nämä voisi olla nämä keskeiset lupaukset, mitä me voitaisiin kysyä, minkälaisia asioita me voitaisiin kysyä. Ja nyt ajattelin ihan lyhyesti tässä esitellä näitä, minkälaisia asioita nämä keskeiset lupaukset, mitä me voitaisiin ikään kuin, mitä kuntalaiset voisivat kysyä, että toteutuuko tämä myöskin meidän kunnassamme. Mutta sitä ennen mä otan tähän muutaman, niin tällaisen Pietari Vanhala, joka oli saattohoitopotilaana Koivikkokodissa Hämeenlinnassa, ja hänet potkittiin sieltä pois, koska hän ei kuollut, ja hän kirjoitti sitten, hän haastateltiin Hesariin, ja hän kirjoitti kirjan tästä aiheesta, ja sittemmin tässä olen nähnyt hänen kuoli-ilmoituksessa, että hän on kuollut. Mutta että nämä on niin kuin saattohoitopotilaan ajatuksia, miltä tuntuu olla saattohoidossa, ja nämä on minusta aika hauskoja. Et jos kuolemansairas keskustelee johdonmukaisesti ja pystyy lukemaan ja kirjoittamaan, hän ei ehkä kelpaa saattohoitoon, vaikka olisi melkein liikuntakyvytön. Jos hän katselee televisiota tauotta, puhumatta ja liikkumatta, hän todennäköisesti täyttää kriteerit. Ja sitä varten meillä sairaalassa on televisiot. Saattohoidosta päässyttä potilasta muistetaan ponnekkaasti, että elämästä pitää nauttia niin kauan kuin henki pihisee. Liikunta- ja puhekyvytön ei voi muuta tehdä kuin hengittää. Siis mitä pitempään hän elää, sitä enemmän hän ehtii nauttia elämästä. Ja kolmas. Vierailija kysyi saattohoitokodissa olevalta syöpäpotilaalta, käykö aika pitkäksi. Toivottavasti käy mahdollisimman pitkäksi. Ja näytin siksi tähän, että meillä on ihan hyvä näihin saattohoitokeskusteluihin ottaa myöskin tämä potilaan näkökulma. Pietari Vanhalan yksi ajatus oli myös, kun hän sanoi, että yleisin sana, yleisin signaali, minkä hän kuulee hoitajilta, jotka kulkevat siitä ohi, on kohta. Meillä tulisi saattohoidossa siis toteutua nämä periaatteet. Hoitoon pääsy on tasa-arvoista ja potilaan tarpeen mukaista. Me on eri puolilla tehty saattohoito-organisaatiokaavioita organisaation lähtökohdasta ja suunniteltu, miten tämä systeemi pelaa. Mutta meidän tulisi ehkä enemmän lähteä siitä, että mitä, niin kuin tämä Pietari Vanhalakin, niin mitä ihmiset itse asiassa haluavat ja tarvitsevat. Selvitetään tarpeet yksilöllisesti. Meillä hoito on riittävän laadukasta, että meillä on osaamista riittävästi. Mä olen vastustanut aina ja vastustan edelleen sitä, että palveluasunnoissa ja tehostetussa palveluasumisissa yksityissektorilla tähän sopimukseen edellytetään, että potilas hoidetaan elämän loppuun saakka siinä yksikössä, missä hän on, mutta sitten ei välttämättä taata sitä, että siellä on se riittävä osaaminen ja resurssit, että se voitaisiin toteuttaa jollakin tavalla järkevästi. Kuolema on yksilöllinen ja mahdollisimman vähän kärsimystä sisältävä. Muistaakseni senaattori Cato sanoi aikoinaan aina Rooman senaatissa viimeisenä lauseenaan, kun hän lopetti puheenvuoronsa, että muuten olen sitä mieltä, että Karttako on hävitettävä. Ja mä olen nykyään viimeiset 10 vuotta, kun mä kirjoitan tai puhun tai teen mitä tahansa, niin olen aina lisännyt siihen loppuun, että muuten olen sitä mieltä, että se, että kuoleva ihminen joutuu elämänsä loppuvaiheessa kärsimään, niin edustaa tämä meidän yhteiskuntamme moraalista rappiota. Tässä on nämä hoitolupaukset, mitkä, ja ihan lyhyesti yksi kerrallaan niistä sitten. Ensimmäinen, potilaalla on mahdollisuus valita hoito- ja kuolinpaikkansa. Koti, sairaala, hoivakoti, missä hän on ja haluaa olla, ja hänelle kyetään toteuttamaan siellä osaava saattohoito. No sehän tulee olla sillä, että saattohoito, niin kuin aamullakin todettiin, kuuluu kaikille terveydenhuollon tasoille. Ja pitäisi siis lisätä tätä perusterveydenhuollon osaamista tässä suhteessa. Ja yhteistyö erikoissairaanhoidon kanssa. Tämä ongelmahan häviää sitten soten myötä, kun meillä ei enää ole perus- ja erikoissairaanhoitoa.
sitten siinä vaiheessa, kun olen ollut noin 3 vuotta eläkkeellä. Ja nämä kaikki osa-alueet, osatekijät, mitkä kuuluu kuolevan potilaan hoitoon, niin tulee myöskin hoitaa kuntoon. Pelkästään oirehoito niin ei ole riittävää saattohoitoa. Tämän esitin jo aamulla, että meillä on järjestettävä kaikissa näissä organisaatioissa, että on riittävä osaaminen ja riittävä henkilökunta. Mutta erityistaso on myös edelleen järjestämättä. Että aamulla kuultiin, että meillä on palliatiivisen hoidon poliklinikoita ja yksiköitä perustettu ja perustetaan edelleen. Mutta se, että ihmiset siinä tilanteessa, kun tämä perustason saattohoito ei riitä, että he saavat sitä vaativan tason hoitoa, kun kärsimykset ovat sietämättömät, niin se tulee myös taata. Ja tässä on nyt yksi malli siihen, miten se voisi tapahtua. Toinen lupaus on sitten se, että kuolevalle potilaalle tehdään saattohoitopäätös ja suunnitelma, ja kunnassa on laadittu kuolevan potilaan hoitopolku, mitä pitkin. Ja se nimenomaan, että se lähtee sitä potilaan ja perheen tarpeista, eikä siitä, että me päätetään perustaa jotain organisaatioita. Et meillä on nämä hoitolinjauksessa niin nämä kysymykset siitä, että me tehdään oikeasti tämän mukaan, niin kuin aamulla puhuttiin, erilaisten tarpeiden arvio, luovutaan turhista toimenpiteistä, kartoitetaan oikeasti se avun tarve, tehdään kaikkia materiaalia, mitä ihmiset tarvitsevat, ja käytännön tasolla järjestetään saattohoitopolkukunto. Kolmas lupaus oli se, että kuolevan potilaan ei tarvitse kärsiä kivuista ja muista oireista. Henkilökunnan osaaminen, koulutus ja resurssit ovat riittävät. Järjestetään nyt tuossa yhteisvastuuhankkeessa hoivakotien ja kotihoidon lääkäreiden koulutuspäivät Tampereella, Oulussa, Turussa, Helsingissä ja Kuopiossa. Ja yksi sinne haettiin, sitä ilmoitettiin, että meillä on tämmöinen lääkäreiden koulutus, ja sinne lähetti hakemuksensa yksi yksikkö, että heidän hoitajat tulisi tähän koulutukseen. Me vastattiin, että tämä on tarkoitettu lääkäreille. Ja sieltä sitten sanottiin, no mutta kun meillä käy lääkäri kerran kuukaudessa täällä näin, että nämä päätökset jää kuitenkin heille tehtäväksi ja nämä linjaukset heille tehtäväksi. Niin sitten okei, te voitte tulla mukaan. Tässä saattohoitokuntoon hankkeessa, missä on kierretty ympäri maata ja täälläkin varmaan siihen kuuluvia ihmisiä mukana, niin siellä on tullut esiin, että näitä hoitolinjauksia joudutaan jossakin paikoissa tekemään lähihoitajan tekemänä. Että ei ole ketään muuta, joka niitä tekisi. Mutta se, että me taataan tämmöinen hyvä kuolema ihmisille, mä otan nämä kaikki saman. Että ihmiset olisivat tässä vaiheessa tätä osaaminen ja resurssit, että me pystytään takaamaan, että ihmiset tietäisivät, missä he ovat menossa. Että he pystyvät kontrolloimaan tulevia tapahtumia, tietää, että me pystytään hoitamaan oireet, me taataan tiettyjä asioita, arvokkuutta, kuolinpaikan valintaa, tiedonsaantia, me pystytään antaa henkistä ja emotionaalista tukea, niin kuin Virpi Sipola aamulla puhuu tästä henkisen ja hengellisen tuen antamisesta, että me pystytään saamaan omaiset siihen läheiset mukaan, kunnioitetaan hoitotahtoa ja vältetään näitä tarpeettomia pitkittäviä hoitoja. EAPC, eli Euroopan palliatiivisen hoidon yhdistys, on tehnyt tämmöiset standardit, minkä verran pitäisi nyt resursseja saattohoidossa, kun meillä on erikoistunut saattohoitoyksikkö, joka ei siis, nyt ei puhuta palveluasumista tai tehostetun palveluasumisen yksiköstä. Pitäisi olla koulutettua moniammatillista henkilökuntaa, hoitajia 1,2 per vuodepaikka ja lääkäreitä 0,15. Tämä lääkäritavoite on minusta aivan mahdoton toteuttaa. Tuohon hoitajatavoitteeseen voidaan vielä jotenkuten päästä, mutta käytännössä tämä tarkoittaa, että 6 potilasta varten tarvittaisiin aina oma lääkäri, erikoistunut lääkäri. Kotihoidossa on aika selvää, että jos me halutaan toteuttaa näitä lupauksia, niin täytyy olla ympärivuorokautinen avun ja neuvonnan saatavuus. Ja sitten näillä muilla tasoilla niin on myöskin asiat hoidettu kuntoon. Kun me arvioidaan sitten sitä, että onko nämä kaikki toteutunut, silloin onko nämä kaikki lupaukset pystytty toteuttamaan kunnassa, niin silloin potilaiden tulisi olla kivuttomia, heidän pitäisi pystyä kontrolloimaan tätä tilannetta, pystyä tekemään sellaisia asioita, mitä he niillä resursseilla, mitä heillä on, niin haluavat tehdä. Kuolisivat rauhassa vailla pelkoja, ei huolta omaisista, omaiset olisi kutsuttu paikalle, olisi mahdollisuus jättää hyvästit heille, voisi tosiaan valita sen kuolinpaikkansa. Ja tämä viimeinen, joka tuli aamullakin musta
voimakkaasti esiin. Se on, no Harriet Finnesoveri sitä sanoi minusta kauniisti sen, että ei me olla kuolleita ennen kuin sitten vasta kun me ollaan kuolleita. Et siihen saakka pitäisi olla mahdollisuus tehdä näitä asioita, että me pidetään itsestään selvänä. Et kyllähän meillä tietysti on mahdollisuus, että meillä on hauskaa ja koetaan elämä merkityksellisesti ja meillä on ihmisiä, jotka antaa meille hellyyttä ja me tunnetaan omaa arvontuntoa. Mutta sitten yhtäkkiä, miten se nyt häviäisi tuossa sanoi, niin elämän viimeisten 4 viikon aikana, että sitä ei enää, se ei olekaan mikään prioriteetti ihmisille, sen takaaminen. Eli näiden lupausten täyttäminen vaatii kunnilta ja meiltä aika paljon. Ja se, että täällä on näin paljon porukkaa, niin on tietysti hyvä osoitus siitä, että siihen alkaa olla valmiuksia. Tässä siteeraan itseäni nyt, että arvokkaan kuoleman mahdollistaminen edellyttää kuolevan roolin läpiviemistä. Kuolevalla on silloin mahdollisuus toteuttaa oma elämänsä viimeinen vaihe, oman henkisen testamentin luominen, kertoa, mistä elämässään oli ylpeä, mitä haluaa jättää jälkipolville ja mitä haluaisi läheisensä muistavan hänestä. Että saat yhteisvastuuhankkeen Hyvä kuolema on jokaisen oikeus, ja tuossa on se nettisivuosoite, niin idea on nimenomaan se, että tämä pystyttäisiin toteuttamaan. Tuossa aamulla oli jo nämä kuolevan ihmisen oikeudet, niin en niitä lähde toistamaan, mutta miten nämä käytännössä sitten pystytään toteuttamaan ja mikä siinä kaikkein vaikeinta on? Toteutuuko tämä kaikki, mistä äsken puhuttiin? Kiitoksia. Kiitoksia. Herättääkö nämä Juha Hännisen määrittelemät palvelulupaukset nyt kysymyksiä teissä? Joo, Kirsi Kiviniemi siellä takana. Odota, kun saat mikrofonin, että se kuuluu myöskin sinne netin taakse. Joo, mä oon Kiviniemen Kirsi Turun kaupungin vanhuspalveluista ja musta tuntuu, että lupaukset on erittäin hyviä ja niihin me pyritään, mutta ehkä sitten vähän huolestuneena katselin tuossa sitä, kun sulla oli siinä mainittu, että hoitajamitoitus pitäisi olla 1,2 per asukaspaikka. Ja se on tietenkin semmoinen asia, että sitähän me ei pystytä noudattamaan. Ja mä kuitenkin silti luotan siihen, että me pystytään viemään niin kuin asioita siihen suuntaan, että nämä lupaukset täytetään, mutta pienemmällä mitoituksella. Mä en tiedä, mitä kokemuksia sulla itsellä on toteuttaa hyvää saattohoitoa myös pienemmällä mitoituksella. Nythän tämä nimenomaan tämä oli tämä Euroopan palliatiivisen hoidon yhdistyksen suositus erikoistuneisiin saattohoitoyksiköihin, silloin kun kaikki potilaat siellä ovat saattohoidossa siinä yksikössä. Silloin jos meillä on vaikkapa tehostetun palveluasumisen yksikkö, jossa on 1 tai 2 potilaista asukkaista, niin saattohoidossa aina kerrallaan, niin silloin tietysti riittää huomattavasti pienempikin mitoitus, mutta ja aika monessa paikassa tämä on toteutunut sillä tavalla, että on pystytty lisäämään resursseja. Silloin kun siellä on ollut erityisiä saattohoitotilanteita, niin on pystytty ottaa lisää hoitajia siihen. Niin, ja mikä nyt on sitten yksi ongelma, on tämä lääkäriresurssien saatavuus. Että aika monessa paikassa tuntuu olevan se, että lääkäriä ei ole helppo saada kiinni. Että tuolla Pohjanmaalla esimerkiksi on se, että silloin ilta-aikaan niin lääkäri on Kokkolan keskussairaalan päivystävä lääkäri, jota konsultoidaan, ja tämä mallihan ei välttämättä saattohoidossa kauhean hyvin toimi. Hei, toinen asia oli sitten se, että tuossa aamupäivällä, kun oliko se nyt Harriet Finnesoveri vai kuka, kun puhuu siinä tavallaan, että oli niin kuin palliatiivinen ja saattohoito, niin musta tuntuu, että ainakin niin kuin tuolla vanhusten asumispalveluissa, jossa sitten kaikki on jo niillä elämän loppumetreillä, niin se rajanveto ja just nimenomaan ne kirjaukset tulee tehtyä, että se on se saattohoitovaihe, niin se on varmaan semmoinen, missä meillä on aika paljon vielä kehittämistä. Tämä on tämä linjaaminen ja nimenomaan hoitolinjausten ja päätösten tekeminen. Silloin kun kyseessä ei ole syöpäpotilas, niin on usein äärimmäisen hankalaa. Mutta sitä pitäisi ruveta tekemään sillä varhaisessa vaiheessa. Minusta Harrietin esitys oli loistava, ja siitä voisi sen, että miksei sitä voi ruveta sitä elämän loppuvaihetta suunnittelemaan jo jokainen omalla kohdallaan tässä seminaarissa ja kirjaamaan ylös niitä omia asioitaan ja tekemään hoitotahtoa ja niin edelleen ja olemaan yhteydessä vaikka jo omaan työterveyslääkäriinsä ja sanomaan, että sitten kun minä kuolen, niin jos minä kuolen tässä työikäisenä vielä, niin ottakaa nämä asiat huomioon. Hyvä. Sitten vielä Matti Mäkelä.
Ja siitä tietysti nyt, kun eletään kantapalveluiden aikaa ja siellä omien tietojen hallintaan tämä tahdonilmausten mahdollisuus on, niin siinähän se sitten säilyisi tallessa ja käytettävissä, ei vain työterveyshuollossa, vaan muuallakin. Mutta se kysymys, minkä takia mä pyysin tämän mikrofonin, liittyy tähän lääkäriresurssikysymykseen. Mitäs Juha arvelet, onko etäkonsultaatiomahdollisuuksilla niin kuin tässä annettavaa sillä, että lääkäri, että se kotihoidon tai tehostetun palveluasumisen yksikkö, jos siellä olisi riittävällä videoyhteydellä varustettu etäkonsultaatiomahdollisuus, olisiko se riittävä keino saada se vähän kauempana Kokkolassa oleva viisaus sinne etulinjaan? Kyllä se ainakin parantaa sitä tilannetta. Täällä vaikkapa nyt Lappia ja Pohjois-Karjala, jossa etäisyydet on tosi pitkiä, on tietysti muuallakin, niin onhan se parempi, että siinä on saatavilla etäpalvelua kuin ei ollenkaan. Ja me ollaan HUS-alueella aloittamassa tämmöistä mobiilikonsultaatiopalvelua, jossa HUSin palliatiivinen yksikkö ja Terhokodin kotisairaanhoito yhdessä niin vastaa, että koko HUS, siis jos tämä nyt hyväksytään tuolla HUSin hallinnossa, että tarjoaa tällaisia erityistason konsultaatiopalveluita kaikille yksiköille HUS-alueella. Silloin kun sehän pitäisi mennä sellaisenkin portaittain, että jos tämmöisessä palveluasunnossa tulee ongelmia, niin se on kotisairaala, kotisairaanhoito, joka ensimmäiseksi on. Jos kotisairaala, kotisairaanhoito toteaa, että ei he pärjää tämän tilanteen kanssa, niin sitten he voi kysyä esimerkiksi siitä alueen keskussairaalasta. Jos siellä todetaan, että ei hekään pärjää, sitten sinne voidaan niin kuin tavallaan vielä yksi tämmöinen etä. Ja se voi myös tapahtua etänä, ei välttämättä paikan päällä. Hyvä. Kiitoksia paljon. Juha Hänninen.